Hyvä. No niin. Katso. Siellä. Sinne. No niin. Hyvä, Lusi. Hyvä. Hienosti. Oi, hienosti. Oi, hienosti. Saatit sen sieltä ihan upoksista. Hyvä, Lusi. Hienosti, just noin. Hyvä. Hyvä. Oi, hienoa. Hyvä, Lusi. Hyvä. Hienosti. Otit vielä olisi 3. Vielä olisi 3 siellä. Joo. Oi. Hienoa. Sait sä, et ihan saanut. Sinne vaan rohkeasti. Joo, siinä. Hyvä. Hienosti. Oi, joku. Oi, hienosti. Hyvä. Hyvä. Oi, hyvä. Hienosti. Hyvä, Lusi. Hienosti. Onko tätä siellä samalti? Niinhän se vetää.